Tässä näyttää rujo. Kuitenkin lähtenyt se väännetetty. Menee poikki. Meinaa. Tuo on yksi auki, tuo yksi ainakin kahti. Se on 6 baarinen. Se voi. Tuo on auki tuo. Kato. Se on lampekin sivussa. Siinä on vielä. Moottorista löytyy öljyä. Ton verran. Hiukan tuommoista metallikaa siinä on seassa, mutta ei oo paljon. Öljypohjassa ei näy mitään isompia sattumia. Metallihilettä on kyllä jonkun verran, että kyllä tässä lähtölaskenta on kyllä alkanut. On kysymys vaan, että koska lopullinen räjähdys tapahtuu. Mutta jatketaan purkamista. Otetaanko yksi runkolaakeripukki ja yksi kertoinen laakeri auki. No, vaikka tosta on pukki ja on kerran laakeri. On hyvin käsikin. 13 ja 14. Tuolla. Mitä on tää?
niin, nyt meillä on yksi kiertokange laakeripukki auki ja katsotaan vähän miltä kaula näyttää. Mä en vie tätä tohon ihan alle, koska sieltä tulee vielä öljypisaroita. Mut en tiedä saakin tätä selvää. Kaula on ihan moitteettomassa kunnossa. Tosi kiiltävä. On vähän niinku tommonen lasimainen pinta. Oikeastaan ihan voisi sanoa, että moitteettomassa kunnossa. Muuten tää alakerta näyttää siltä. Tää on tietysti öljyroiskejälmiä, mitä täällä on jäljellä. Ei oo mitään näkyviä, että olisi kuivunut tai käynyt kuumana. Ihan normaalin näköistä noin niin päällepuoli. Ja katsotaan laakerin liuskaa sitten. Laakerin liuska on kulunut. Oikeastaan näyttää itse asiassa tosi kuluneelle, mutta on ihan sileä. Koitas Tumppi. Se näyttäisi, että siinä olisi niinku pahoja uria. Joo, ei tunnu paljon mitään. Ei ole niinku outoa. tosi jännää. Ja myös laakerin liuskassa on tämmönen hyvin lasimainen kiilto. Et näyttää tosi kuluneelle, että se olisi niinku tosi syviä uria, mutta tää on aivan sileä. Melko jännittävää. Otetaan seuraavaksi runkolaakeripukki auki ja katsotaan miltä siellä näyttää. Johtavuuden, joo. Mä ajattelin, kun Aika iso vastus. joo, siinä ne on vierekkäin. Tässä mitataan vastusta laakeriliuskasta ja pitäisi näyttää aika tarkalleen nollaa. Tuossa on mittapaitten väli on noin 2 senttiä, niin vastus on semmoinen 1,3 ja 1,5 ohmia. Eli yllättävän huonosti johtaa sähköä tuo vintti. Ja mikä on vielä jännittävämpää, niin mitattuna suoraan laakerikaulalta, niin ei meinaa löytyy oikein ollenkaan kontaktia, vaikka se on kuitenkin pitäisi olla puhdasta metallia. Onko se kiinni? Oh, joo kiinni. Heittelee 87 ja 150 ohmin välillä. Aika iso vastus. Runkolaakeri näyttää tosi siistille. Todella, siis voi sanoa niin kuin aivan minimaalista kulmaa. No siinä ei ole mitään. Ei niinku juuri mitään. Otan kameran mennä puolelle.
Siinä on Pösön runkolaakeri-liuska. Aika monta moottoria kasanneena väitän, että on kyllä niin kuin ihan täysin moitteettomassa kunnossa. Uskomaton juttu. Kaula näkyy huonosti. Katsotaan saadaanko sinne yhtään valoa. No, kaulasta näkyy tosi hyvin kontaktipinnat, missä on ollut lämpöä. Eli siinä näkyy, kun tuossa on öljyura tuossa toisessa runkolaakerin liuskassa, niin siinä näkyy hyvin, että missä RVS on tehnyt pintaa. Että tuossa on tommonen aivan lasimainen, peilimäinen kiilto kosketuspinnoilla. Pinta on aivan moitteeton, ei mitään poikkeavaa. Kun siinä on sitä... Joo, tumppi mittaa vielä tuosta runkolaakerista ja laakerikaulasta näkyy hyvin, että missä koti RVS on toiminut ja missä koti ei, niin otetaan vertailumittailu siitä johtavuudesta. Ja kun ollaan ihan täysin puolueettomia. Nyt se on tällä hetkellä siinä, mihin ei ota kiinni. On öljyurassa. Heittää aika paljon. 0,3. 0,34 ohmia. Nyt ollaan sitten toi laakeripinnalla. Laakeripinnalta on heittelee 87, äsken oli 150. Sanotaan 87 ohmia. Toinen laakeripinta vielä. ...76,9 ohmia. Aika ero. Eli aivan suunnaton ero. Jotain siihen on tullut sit pinnalle. RVS ei johda sähköä. Joo, mitä sitten tehdään? Aika hullu juttu. On tosi hullu juttu. Ja vaikka ei kerrota ääneen kuinka on ajettu, niin on ajettu tosi paljon. Toi niinku konkreettisesti, että niinku periaatteessa mitään ei näy, mutta silti toi mittaamalla voi todentaa, että ei se ole miltä se näyttää. Se näyttää puhtaalta metallilta, mutta ei johda sähköä kunnolla. RVSkin uskoo siihen, enää on näyttää. Kuultaako se vasta kohta? Kuultaako se vasta kohta? RVS ei kannata käyttää sähkölaitteissa, toimii huonosti. Mut toi... Lyödäänkö vehkeet nippuun ja... Joo. Takaisin kovaa ja takaisin tien päälle. Okei, me ruvetaan kasaamaan pösöä ja katsotaan saadaanko vielä käyntiin.